aika vähän on lääkäreitä, jotka tietää, tai vielä vähemmän, jotka osaisi hoitaa tällä hetkellä. Mä aion nauttia mun elämästä, vaikka se on tällaista. Varmaan jotain hoitoakin joskus keksitään. Katja Kannisto ja Maarit Näykki ovat rampaneet vuosia lääkäriltä toiselle. Oireita on ollut runsaasti, samoin tutkimuksia, diagnooseja ja hoitoja. Ihan suoraan on sanottu, että mun papereissa on niin paljon merkintöjä, että mua jo kohdellaan psykiatrisena potilaana, eli luulosairaana. Että on niin kuin, monen lääkärin on vaikea ottaa vakavasti. Ei tiedä tarpeeksi, niille ei hoitoa tarjota. Että voisi sanoa, että tässä ollaan niin kuin aika kuutamalla koko porukka, sekä potilaat että terveydenhuolto. Millaisia oireita sulla on? Päällimmäisenä on varmaan se semmoinen niin valtaisa uupumus, että sitä ei voi niin kuin oikein, ei sitä käsitä. Se ei ole semmoista, mitä normi-ihmisellä on, jos sä valvot yön tai nukut huonosti. Sitten on nämä kivut, on lihaskipuja, nivelkipuja. Sitten mulla on huimausta, pahoinvointia, heikotusta, tajunnan taso vaihtelee ja välillä on ihan vuodepotilaana. Saatan nukkua 3-4 päivää vuorokautta putkeen ja rupesin vammautumaan aika pahasti. Mulla tuli ensin semmosia vaikeuksia ja vähän puheen puuroutumista, mut sit se johti lopulta siihen, että mulla ei vasempaan puolen jalka aivoista se kaskutusjärjestelmä enää toiminut, että mun oli aina pysähty se ja raahas se jalka ja sanat rupesi menemään huuroksi. Mä rupesin kuulostamaan ulkomaalaiselta. Mulla on rollaatori, millä liikutaan sisällä ja vuorotuolissa ulkona. Ulos pääsee tosi harvoin. Ja että yritetään lähteä ulos, niin mä tarisen niin paljon ja mulla on niin heikko olo ja sitten alkaa oksentelemaan, että ei vaan voida lähteä ulos. Mulle tuodaan ruokaa sänkyyn tai sohvalle ja talutata vessaan ja mun mies on pesu mun tukani ja pesyt mut ja semmoista. Se on niinku pahimmillaan. Katjalle on tehty joukko neurologisia tutkimuksia. Hänen päästään on etsitty kasvainta ja mielenterveyttä tutkittu useampaan kertaan. Kun mulle sanoi, että kun tämä ei ole niinku sairaus, vaan tämä on niinku oireyhtymä, niin se tarkoittaa sitä, että mä en ole sairas, vaan mulla on oireita. Mutta mulla on erittäin vammauttavat oireet. Katjan ja Marikan epätoivo vaihtui toivoksi, kun tamperelainen lääkäri diagnosoi molemmille kroonisen väsymysoireyhtymän. Oireyhtymä sijoitetaan nykytiedon valossa epätyypillisten sairauksien luokkaan. Fyysisiä oireita, yhdistävää punaista lankaa, ei ole ainakaan toistaiseksi löydetty. Kyllä tutkimustieto viittaa siihen, että krooninen väsymysoireyhtymä on hyvin monimuotoinen ilmiö. Siinä on varmasti monenlaisia eri potilasalaryhmiä ja tämän oireyhtymän vaikeusaste ja kroonistumisaste vaihtelee myös hyvin voimakkaasti. Ja on selvää, että potilaat tarvitsevat arvostusta. He tarvitsevat paneutuvaa, hyvää hoitoa. Krooninen väsymysoireyhtymä ja muut epätyypilliset sairaudet, kuten sähkö- ja kemikaaliyliherkkyys, kuormittavat sekä potilaita että palvelujärjestelmää. Lääkäreitä vaivaa keinottomuus ja potilaita epätoivo. Potilaat ahdistuvat, kun pahoinvoinnille ei löydy syytä ja selitystä. Neuvottomien lääkäreiden potilaidensa avun tarpeeseen käynnistämät epätarkoituksenmukaiset tutkimukset ja hoidot tukkivat puolestaan järjestelmän. Nyt vaan meidän palvelujärjestelmästä ei ole helppo aina löytää pitkäjänteistä paneutuvaa hyvää hoitosuhdetta, vaan potilaat menevät lääkäriltä toiselle ja sen sijaan, että he saavat paneutuvaa ja hyvää hoitoa, he saattavat kokea aika kylmiä ulosheittoja vastaanotolta.
joka tietysti tuntuu ahdistavalta ja vaan lisää kuormitusta. Tulee erilaisia noidankehän ilmiöitä. Pääosa lääkäreistä tulkitsee väsymysoireyhtymän psyykkiseksi sairaudeksi. Marikakin on osoitettu julkisessa terveydenhuollossa psykiatrisen klinikan asiakkaaksi. Hoidoksi on tarjottu liikuntaa ja terapiaa. Tokihan näistä terapioista on jotain hyötyä, että oppii itteensä ja muuta tämmöistä tiedostamaan ja tunnistamaan, mutta kun se ei ole se perimmäinen syy. Että jotain muuta on taustalla. Jälkeenpäin on tullut masennus. Ensin oli sairaus ja sitten masennus. Yksityisellä puolella on sen sijaan tarjolla jo monen kirjava hoitopaletti, muun muassa kokeellisia lääkehoitoja. Terveydenhuollon lupa- ja valvontaviranomaiset ovat joutuneet rajoittamaan niiden käyttöä. Valvirahan ei sinänsä hyväksy tai hylkää, ikään kuin hyväksy tai kiellä hoitomuotoja, mutta Valviran tehtävänä on puuttua silloin tilanteeseen, kun potilas saa terveydenhuollon ammattihenkilön tai terveydenhuollon toimintayksikön toimesta sellaista hoitoa, joka on potilaalle selvästi paljon vaarallisempaa kuin mitä itse sairaus aiheuttaa vaaraa. Mutta sitten on ihmisiä, jotka altistetaan hyvinkin vaarallisille hoitokokeiluille ja ehkä yksittäisiä potilaita jopa ihan taloudellisille, siis huijatuksi tulemiselle. Katja ja Marika haluavat hoitoa. He pelkäävät valvontaviranomaisen toiminnan vaikeuttavan hoidon saantia entisestään. Mä en halua olla yhtään toivoton. Mä aion nauttia mun elämästä, vaikka se on tällä. Varmaan jotain hoitoakin joskus keksitään. Mulla on myös semmoinen perversi tapa, että mä ajattelen, että voisi olla huonomminkin ja se auttaa mua olemaan tyytyväinen, vaikka mulla ei menisi niin hyvinkään.